Moikka, moi. Tänään mä kerron teille kaupasta ja itse asiassa kerron teille huomennakin. Monipäijät hämäläinen varmasti tietää Lahdessa torin laidalla. Siellä on nököttänyt pieni, onkohan se nyt käsityötarvikeliike, ompelutarvikeliike. No, ja varsinainen lankakauppa se ei sinällään ole, paitsi nykyäänhän se on ihan mahtava lankakauppa. Mutta varmaankin tämmönen, olisiko, jos olisin britti, niin puhuisin haberdasherista, eli kaikkea mahdollista käsitöihin tarvittavasta härpäkkeestä. Liike nimeltä Neppinappi. Se on näköttänyt samassa paikassa Lahdessa torin kulmalla jo ammoisista ajoista lähtien, ja nyt siellä on sitten tapahtunut omistajan vaihdos, ja siellä hääräilee kauppiaana aivan ihana kaimani Tanja. Ja täytyy sanoa, että kyseisestä paikasta saa ihan huippu hyvää palvelua. Tässä eräänä iltapäivänä ovikello soi ja Tanja toi mulle mun toivomat langat Neppinapista. Verkkokauppaa heille ei valitettavasti vielä ole, mutta esimerkiksi Neppinapin Facebook-sivuilla on ihan valtavasti kuvia heidän valikoimista, joten tilaaminen onnistuu vaikka Facebook-viestillä ja kannattaa, jos olette Lahdessa liikenteessä, niin käydä kurkkaamassa torin laidalla Neppinappia. Siis se on käsillä tekevän ihmisen taivas. Mä en valitettavasti ole vielä päässyt kurkkaamaan sinne, kun Tania on siellä vähän tehnyt muutoksia tämän vallitsevan maailmantilanteen takia, kun olen pysytellyt aika pitkälle kotona. Mutta jahka tässä elämä vähän palaa normaalimpaan, niin sitten mä menen tekemään teille, ihanat rakkaat seuraajat, videon sieltä. Mä tiedän, että se on lattiasta kattoa täynnä kaikkia ihanuuksia. Mutta mä tosiaan toivoin Tanjalta vähän lankaa, lätin tilauksen. Ja mä teen nyt kaksi videoa näistä langoista, koska nämä on niin erilaiset langat. Ensimmäiset langat on Sachenmayerin Circle of Color Special Edition, eli lankakakut. Ja ei nyt varmaan kauhean vaikea arvata, että huivihan näistä tulee. Tässä on yhdessä 100 grammaa, eli 430 metriä, eli periaatteessahan näistä tulee kaksikin huivia. Mä en ole vielä ihan päättänyt, että minkä huivin mä teen. Teenkö mä kaksi huivia vai teenkö mä yhden ison huivin. Värithän on aivan ihanat. Mut tosiaan, näistä tosiaan, jos on semmosia fingerin vahvuselle langalle huiviohjeita, niin riittää oikein hyvin. Ja tässähän on täällä vyötteen sisäpuolella, näin olen antanut itselleni kertoa, kyllä, jotain siellä näkyy, niin ilmeisestikin ton tyyppiseen huiviin löytyy ohje. Mutta nämä on niin ihanan kesäiset. Hienoa, nyt ne on pitkin lattioita. Mutta siis nämä on niin ihanan kesäiset värit, että mä joku semmoinen ihana ilmava kesäinen huivi, vähän viileämmille kesäpäiville sopiva. Siis mun pitäisi nyt jotenkin päästä tästä mun samojen huivien tekemisestä. Ensimmäisenä mulle tuli mieleen Summer Morning Show, jota mä tein viime vuonna. Mutta mulla on tietty ajatus nyt näihin jo. Katsotaan. Tulette kyllä näkemään tulevilla videoilla, mitä mä näistä teen. Tää lanka on siis, tässä on 56% puuvillaa, 35 polyakryyliä ja 9 polyamidia. Tää on tämmönen ihanan pehmeä, aavistuksen vähän liukkaan tuntunen. Niin tulee kyllä semmonen ihanan kesäinen huivi aivan varmasti. Toki näistä voisi tehdä talvea ajatellen myös ton kaulahuivin, koska mä en ainakaan mitään kauhean villasta voi itse kaulalla käyttää. Niin tää toimisi myös niin kuin kaulahuivina villa-allergikolle, mutta tosiaan heistä tulee kyllä huivi. Ja ihan oikeasti siis siellä Neppinapissa, siellä on valtavat valikoimat nappeja, nauhoja, pitsejä, sit on lankoja tosi paljon, no kaikkea ompelutarviketta. Siis ihan oikeasti melkein voisin sanoa, että mitä sieltä ei löydy, niin sitä
käsillä tekevä ihminen ei tule tarviimaan. Mutta hei, Lahden torin kulmalla neppinappi. Käykää kurkkaamassa. Mä jatkan mun neppinapin ostoksista seuraavalla videolla. Ja näette sitten, mitä muuta ihanaa hattaraa mä sieltä tilasin. Mutta tosiaan käykää tykkään neppinapin Instagram-sivuista, käykää tykkään neppinapin Facebook-sivuista, niin pysytte kärryllä, mitä ihanuuksia siellä on ja mitä ihanuuksia sinne tulee. Nähdään huomenna uudella videolla. Heippa rallaa!